Auksi huutokaupat tarjoaa seuraavanlaista Volkswagen LT35 tyyppistä vuosimallia 94 olevaa kevyt kuorma-autoa. Ja ne on siis katsastettu ja rekisteröity kuorma-autoksi. Voitaisiin kutsua enemmän tällainen työauto. Kone kuulostaa ja käy, toimii ihan varsin hyvän oloisesti. On loppulämmityspistoke siinä. Tästä puskurista löytyy pieni käytön jälkeä. Muuten varsin ryhdikkäässä, vahvoilla jousilla, hyvällä kantavuudella varustettu yksilö. Ovi toimii ja avautuu tällainen vanerivuorattu tavaratila. Tässä on helppo sitten päästä kuljettamaan minkä noin. Mennään sitten vähän takaisin. Halla on nyt tällaiset talvirenkaat. Perästä näyttää tältä. Kuten huomata saattaa, niin täällä on valojen lasi rikki, mutta tämä on peruutusvalojen kohdalta ja syystä tänne on laitettu sitten ylös tämmönen erillinen peruutusvalo, että kun katsossa varten nämä peittää, niin ei tarvitse varsinaisesti lasia vaihtaa. Ja kuten huomata saattaa, niin ovi kääntyy aivan tänne sivulle asti, eli on nämä erikoissaraanat siihen. Tässä yksilössä ei ollut vetokoukkua, varmasti sellaisenkin siihen saa. Maalipinta varsin hyvä, pieni painauma tuossa kohdassa. Voitaisiin kurkata vähän miltä tää alapuoleltakin näyttää. Sellainen. Ja sisältä sitten tilava kolmen hengen ohjaamo. Ajoneuvolla on ajettu nyt semmonen 330 000 pikkasen vajaa. Elikkä tällainen yksilö on meillä nyt huutokaupassa teille esittää. Ei muuta kuin tekemään tarjouksia. Kiitos.